Kyseessä on siis minipiparkakkutalo, tämmönen paketti. Tässä on 6 kappaletta minipiparkakkutaloja ja niiden kokoamisohje tuolla sisällä. Näitä voi ripustella joulukuuseen vaikka, tai sitten sä voit viedä tämmösen paketin vaikka sun kummilapselle lahjaksi, että hän voi koristella.
tällaisia sokerimassoja, tämmöisiä tähdemallisia nameja ja tämmöisiä monivärisiä nameja. Ja sen lisäksi siitä vierestä löytyy, sellaista valkoista, vähän samannäköistä kuin tämä kaikki muukin massa, mutta sitä käytetään tällä lailla, että liimataan yhteen noin niin kuin talon reunat. Ja nämä oli tosiaan kaikki ostettavissa Ikeassa niin kuin vierekkäisistä hyllyistä, että hyvin ajateltu, koska tuossa paketissa ei itse asiassa ollut näitä niin kuin tätä baking glueta tai noita koristejuttuja, mutta siis kun ne oli vierekkäin, ne oli tosi helppo poimia siitä tällainen. Lapset tykkäsi ihan hirveästi tästä, niistä oli tosi kiva tehdä tämmösiä mini-piparkakkutella. Paitsi mun 13-vuotias tyttö, jonka mielestä oli aivan liian hidasta ja en jaksa keskittyä. Ja sit se lopulta vaan pursutti näitten niinku osien päälle näitä erilaisia aineita ja laittoi nameja ja söi. Toki sekin on sallittua, ei sitä aina voi. Ei sitä aina huvita. Ei edes joka kerta. Sitten. Kauas on jättänyt nämä mun tuot. Tällä kertaa mä ja Ikeasta mitä muuta mä ostin yllänkaamat tonne Otkas. Mulla on tunnustus tehtävänä. Mä käyn säännöllisesti Ikeassa ostamassa Ikean lihapullia ja kermakastiketta meille varastoon. Ja tässä on nyt tää kermakastikepussi. Esille. Meidän lapset rakastaa Ikean lihapullia ja se on mun arkihelpotusruoka. Silloin kun mä en kerkeä tai jaksa tehdä mitään muuta, niin mä vedän perunat vaan keittymään ja Ikean lihapullat uuniin ja sitten teen 2 minuutissa tän kermakastikkeen. Done. Tän lisäksi ei oikeastaan tarvita mitään muuta kuin siis perunoita ja kermaa, niin sit sulla on lihapullat ja puolukka illoa, jos toki tykkäät käyttää, mutta sitä mä oon ostanutkin jo Ikealta, senkin saa sieltä. Tänään on 4 pussia Ikean lihapullia pakkasen. Siellä ne nyt on perheen äidin elämää helpottamassa. Ja tää on se oikeastaan se syy, että minkä takia mä nyt menin käymään siellä Ikeassa, että en niinkään kattomaan huonekalu. Mä kävin hakemassa vaan lihapullia. Ja sitten noi piparkakut jäi käteen siitä kassan vierestä. Tänään en käynyt yhtään pyörimässä Ikeassa. Että en käynyt katsoa huonekaan. Kävin oikein näitä. Joo, tämmönen tunnustusten päivä. Sitten oli puhe siitä Vantaan vahinkokeskuksesta, niin sieltä ostin nyt sitten tänään tämmösiä leggingsejä. Nämä maksoi 50 €. Ja nämä on tällaista niinku tosi paksua, niinku hyvän tuntuista materiaalia. Ostin 2 tämmöset, kun vahinkotavarakeskus. Niin ostin 2 tällaiset, kun ostin molemmille tyttärille. Talveen ajatellen, nämä on kiva laittaa nämä tämmöset paksumat housujen alle ja sitten ei mene heti rikki.
kosmetiikkaa ja muuta. Ja sitten mä ostin sieltä tämmösen avokaado käsisaippua ja muistin, että meillä on loppu käsisaippua jostain kerroksesta. Ja ajattelin, että mä ostan tän nyt sinne. Olisiko tää ollut euro? Eikö? Niin tän mä ostin kans sit sieltä niin kuin odottelemaan. Ja tai siihen vessaan. Siinä on kova ääni siellä on lapset. Lapset rakastaa näitä.
ja suklaatupakoita. Nykyään ei siis voisi kuvitellakaan, että olisi mitään suklaatupakoita. Se on pöyristyttävä. Meistä lapsista se oli vaan hauskaa sillä. Paperin siitä suklaatupakan päältä pois ja syömään sen suklaatupakan.